Muistatteko ajan, kun pelien taustalla soi syntikalla väännetty tilulii-musiikki, ja peli koostui siitä, että piti räiskiä ruudulle ryöppyäviä vihollisia? Sin and Punishment Successor to the Skies on vankkaa retromeininkiä ongelmaksi asti. Arcade-trilluttelu on hauskaa, mutta turhasta syvyydestä peliä ei voi syyttää. Tämä on räiskintäpelien Guitar Hero tai SingStar, kevyt paketti, johon ei juuri tarvitse keskittyä. Muotonsa puolesta Sin and Punishment on tiivis räiskintävuoristorata. Pelihahmoa liikutellaan ympäri ruutua, mutta peli päättää, milloin mennään eteenpäin. Pelaajan kontolle jää vihollisten väistely. Tähtääminen tapahtuu viimotella ja tulitus on taukoamatonta. Normiampumisen lisäksi tähtäykseen voi lukita vihollisen tai kokeilla tujumpaa laukausta, jota joutuu hetken lataamaan. Tämän pelin päähenkilöt ovat kaksi aneemista avaruushippiä, jotka joutuvat pakoilemaan pahiksia jollain planeetalla. Tarinaa kuljettavat cinematikit ovat ankeita siihen nähden, että peliosuuksissa Sin and Punishment on varsinkin Wii-standardeilla visuaalista ilotulitusta. Kentät ovat täysin päättömiä, mutta juuri se on pelin vahvuus. Räiskinnän tahti on nopeaa ja vihollisia voi olla helposti ruudulla kymmenittäin. Usein ei ehdi nähdä, minkälaisia ne edes ovat, ennen kuin ne ovat jo ehtineet saada räiskittyä hengiltä. Isompia pomoja tulee 5 minuutin välein, vähintään 3 jokaisessa kentässä. Yksi pomoista muuttuu rivistöksi tanssivia delfiinejä. Vaikeustaso heittelehtii oudolla tavalla. Suurin osa peleistä menee perusrymistelyllä, mutta välillä eteen tulee tilanteita, joista ei pääse läpi ilman todella sitkeää hinkkausta. Näin siis silloin, kun vaikeus on normaali. Helpolla vaikeustasolla peli on hauskempaa, mutta silloin ongelmaksi muodostuu lyhyt kesto. Sin and Punishmentin pelaa normaali vaikeustasollakin 6 tunnissa läpi. Helpolla sitä puskee läpi kuin tyhjää vain. Lyhyt kesto ei ole niin paha asia kuin se voisi olla, koska samoja kenttiä jaksaa pelata läpi uudestaankin. Päähenkilöitä on 2, ja pelaaja valitsee kumpaa pelaa. Kuulostaa siltä, että peli on suunniteltu 2 peliä varten. Se pitää vain puoliksi paikkaansa. Kakkospelaaja saa käyttöönsä tähtäimen, mutta ei hahmoa. Ratkaisu on oudon puolivillainen. Pelin koko estetiikka tuo mieleen 10 tai 20 vuoden takaiset pelit. Toiminta on nopeaa, ruudulla vilisee jatkuvasti ja tarina on yhtä olennainen kuin lasten piirretyissä. Vaikutelmaa korostaa pelin äänimaailma, joka osoittaa, että joskus retroilun kanssa pitäisi vähän hillitä.